Laurinkoski, Otsavaara, Turku, Rousku ja Savolainen. Noin antaa poikien muutama rinki kiertää, niin nähdään nuo erot. Tuntuu siltä, että Haapsaarella on kova meno päällä. Tuolla Konoilan takana pääsuoralla tuo punahopea auto, sillä on kova vauhti päällä. Samoin kuin Tommi Turulla tuolla auto numero 14, valkoinen auto, joka kääntyy tuonne pääsuoralle. Siinä on aika kovaa menoa kanssa. Tää on järjestys. Nyt kun Rousku tulee tuosta vielä ylitte, niin katsotaan. Haapsaari, Rousku, Konoila. Kuinka nyt kun tuo Otsavaara ja Turku tulee. Haapsaari, Rousku, Turku, Konoila. Rousku, Haapsaari, Turku, Konoila, Otsavaara. Eli johtava auto on tällä hetkellä tuo vihreä reunainen auto sinne yleisön lähettyville tuleva auto. Tuo vihreä alareunainen auto johtaa tällä hetkellä Vesa Rousku. Ja Otsavaara varautuu siihen, että sieltä pian johtoauto tulee perään, niin antaa siinä kohtaa tilaa. Eli tuo auto johtaa, jolla on vihreät alareunat tuossa korissa. Tuon neonvihreän auton takana lähtee pääsuoralle nyt. Siinä on johtava auto Vesa Rousku, pääkaupunkiseudun RC-autoilijoista. Siellä saa Savolaiselta myös Haapsaari tilaa. Komeasti nämä kaverit antaa kyllä miehille tilaa vapaaseen alkueräsuorituksen tekemiseen. Pääsuoralle mennään. Turku, Otsavaara, Rousku. Järjestys. Rousku, Haapsaari, Turku, Konoila, Otsavaara, Laurinkoski, Savolainen. Eli toisena on tämä auto numero 35, joka tulee tänne kuuluttamakopin eteen. Lähtee tuonne keskisyödölle. Tuo punaharmaa valkoinen auto on toisena. Menee tuon korokkeen alle. Johtava auto on tämä pääsuoran jarrutukseen tuleva tämä vihreä musta auto. Kolmantena on Tommi Turun auto numero 14. Valkoinen auto tulee sinne yleisön lähettyville. Auto numero 14, siinä on kolmantena oleva tuloksessa. Nyt tekee Laurinkoski sinne pääsuoran alkuun pienen ajovirheen. Varokaa sinne pääsuoralle kannattaisi. Matti Iivonen sen sieltä hakee, Vaara ohi. Näin pääsee Laurinkoski korjaa hieman väärin auton päälle. Ajettu 4 minuuttia. Haapsaari, Rousku, onko näin? Haapsaari, Rousku, 4.4. Nyt Haapsaari ja johtava auto on tällä hetkellä auto numero 35 pääsuoralla. Tulee tänne pääsuoran jarrutukseen ajanottolinjaan. Näin Sami Haapsaari. Hän johtaa tätä erää nytten. Ja toisena on tuo Rousku Vesa. Kääntyy tuonne pääsuoralle tuo vihreä musta auto. Eli johtava auto lähtee pääsuoralle. Sieltä näin tuo neonpunainen auto johtaa. Toisena oleva auto on tuossa ajajakorokkeen alla. Tuo vihreä musta punainen auto. Sieltä kakkosena oleva lähtee pääsuoralle näin. Haapsaari, Rousku eroa 4.8. Turku kolmantena 6.4 kärkeen. Tommi Turku on kolmantena tuossa korokkeen alla menevä auto. Valkoinen auto on kolmantena. Neljäntenä tällä hetkellä Konoila Jyri. Jyri kurvailee tällä oranssi kultaisella autolla. Tulee tuohon keskisyherölle juuri nyt. Auto numero 11 menee tuohon korokkeen alle. Näin kurvaa Jyri hienosti. Sieltä tulee sinne yleisön lähettyville. Hän on neljäntenä Jyri Konoila pääkaupunkiseudun RC-autoilijoista. Siinä valkoinen auto lähtee pääsuoralle, on kolmantena tässä erässä tuloksella. Ja siellä valkoisen auton perässä tulee tuo vihreä musta auto on toisena tässä erässä Haapsaaren perässä noin 5 sekuntia. Haapsaari vie ja johtava auto pääsuoralla nyt. Nyt on Haapsaari ja Rouskun ero enää 0.7, eli Haapsaari, joka johtaa, tulee sinne yleisön lähettyville tuo auto numero 35, tuo neonpuna konepeltinen auto, ja toisena on tuo Vesa Rousku, joka tulee tuolla vihreä musta värityksellä olevalla autolla. Katsotaan kaverusten välinen ero, kun tuo päivitty, onko siellä Rouskulla jotakin ongelmia, kun ei tahdo mutkasta lähteä matkaan ollenkaan. Saadaan tuo ero nytten, tuosta Vesa ylittää, kyllä Vesa taitaa kärkeen mennä, onko näin?
Odotetaan tuo Haapsaaren tulo tuolta vielä noin. Siitä tullaan. Vesa on nyt Haapsaarea kärkipaikkaa 2 sekuntia takana. Nyt tulee Turku. Linjan ylitse otetaan Turulle aika. Turku on 3. 4 sekuntia kärkeen. Eli Rouskulla 2 sekuntia kärkeen. Turulla 4 sekuntia kärkeen. Konoila antaa varmaan tilaa sitä pian Turulle. Ajettu on 6.40, 3.20 jäljellä. Haapsaari Rousku ero 0.6. Haapsaari vie Rousku toisena 0.6 ero. Nyt kun tuo Haapsaari ylittää tuon ajattolinjan, nähdään tuo kärkikaksikon ero, paljonko se nyt on. 0.03 on ero. Eli tuo johtaa tuo auto korokkeen alla. Toisena on Vesa Rousku tuonne keskisyödelle, musta vihreä auto. Konoila tiedostaa sen, että 2. oleva auto tulee siellä perässä. Jos se kohta tulee, niin päästään Rouskun edelleen. Komeasti kaveri kyllä menee yhtenä. Helminä on tuota rataa pitkin. Nyt Rouskun tuo auto ei tahdo lähteä noista mutkista. Jotakin vikaa on. Ja valuu täällä pääsuoran päässä. Paljonko ero? Tätä on tuo Haapsaari, joka tulee nyt tuonne pääsuoralle. Johtava auto pääsuoralla. Haapsaari tuosta ylittää linjan, katsotaan kärkikaksikon ero, se on 1.8 Haapsaaren hyväksi, eli johtava auto korokkeen alle, näin siinä, neonpunakonepeltinen auto. Toisena on tämä Vesa Rouskun auto, Rousku ajaa tuolla vihreä musta värityksisellä autolla korokkeen alle, näin. 3. Jyri Konoila. Omalle paikallensa tuo rengas tuossa pyörii, kun aikansa pyörii, niin Pernuhan sitä meinaa sieltä hakeakin jo. Ja ajettu 8.40, Haapsaari tulee linjan ylitte, ei vielä tulekaan. Siitä näin. 2.2 nyt Rousku on siirtynyt kärkeen, eli johtava auto tuohon keskisyhdölle, tulee tuon korokkeen alle. Tämä vihreä musta auto, vihreä reunainen auto siinä korokkeen alla. Jyri Konoila tekee omat volttinsa tuonne yleisöseinustaan. Otetaan tuo Rousku tuolta linjan, eli nähdään mikä on ero. Nyt on 2 sekuntia Rousku ja Haapsaaren ero. Nyt Haapsaari tekee tuonne yleisömutkaan ylimääräisen piruetin, ero kasvaa, jos Rouskulla vaan linja pysyy. Ajettu 9.30, puolisen minuuttia jäljellä. Nyt ero on Haapsaari pääsee linjan yli, nähdään tuon kärkikaksikon ero. Täältä tulee Haapsaari pääsuoraa, tulee tuon linjan ylitte. 3.2 kärkeen on Samilla nyt matkaa, Rousku vie. Lähestytään maalia, ajetaanko viimeistä kierrosta, pian nähdään. Uskoisin, että Haapsaari tulee maaliin tuosta. Katsotaan nyt vielä. Ei vielä, lähtee Haapsaari viimeiselle kierrokselle. Anna Sami mennä vaan. Vesa Rousku tulee maaliin. Samoin Konoila on maalissa, Laurinkoski on maalissa. Laurinkoski, Konoila ja Rousku on maalissa. Nyt sieltä tulee Haapsaari maaliin. Samoin tekee Tuomo Otsavaara, sitten Tommi Turku. Näin, kaikki liikkuvat autot on maalissa. Erän voitti Vesa Rousku 31, 10.14, toinen Haapsaari, 3. Konoila, 4. Turku, 5. Otsavaara, 6. Laurinkoski, 7. Savolainen.